työväenopiston kirjoittajat, Tunne Tulva, antologia 2006. Esipuhe Tuula Vanne. Esipuhe. Tultuani opettajaksi Porin työväenopiston kirjoittajat piiriin, otin kirjoittamisen aiheeksi syvällisiä ihmisen perustarpeita, kuten rakkaus, viha, mustasukkaisuus, huonomuuden tunne ja niin edelleen. Ajatellen, että jos oppilaani myöhemmin haluavat kirjoittaa kirjan, on hyvä käsitellä kirjoituksissa vaikeita, mietiskelyä vaativia aiheita. Kirjoituksista tuli niin hyviä ja koskettavia, että päätimme julkaista osasta niistä kirjan. Jokainen piiriläinen on osallistunut joko runoilla tai suorasanaisilla teksteillä tämän kirjan kirjoittamiseen. Kirjan tarinat ovat koskettavia. Jokainen meistä löytää niistä elämäänsä sivunneita asioita ja tunteita. On myös lohdullista lukea toisten ihmisten kohtaloita ja ajatuksia, verrata niitä omaan elämäänsä. Ehkä jokin vaikeus sen jälkeen onkin pienempi kuin ennen. Oivallukset, joita kirja sisältää, ovat myös herkullista luettavaa. Eri-ikäiset, eri ammateissa toimivat, eri sukupuolta olevat ihmiset ovat antaneet lukijalle sisimmästään kumpuvia sanoja luettavaksi. Ihmisen mieli on luovuuden lähde. Sanat ovat voimakkaita sekä lohduttamaan että vihaamaan. Ihmisten kontaktit toiseensa vähenevät vähenemistään sähköisen tiedonkulun ja ajanvietteen hallitessa heidän maailmansa entistä enemmän. Toisten ihmisten kuuntelu jää taustalle, elämän ohjeet jää saamatta edelliseltä sukupolvelta. Ei ole enää aikaa kuunnella niitä. Tällainen kirja on kuin menneiden sukupolvien tai juuri nyt elävien samanikäisten lähimmäisten elävästä elämästä peilautuva ohjenuora valikoima. Jokainen ihminen tuntee samoja tunteita, pelkää jotain, rakastaa jotain, on mustasukkainen jostakin. Jo tunteiden erittely ja niiden tunnustaminen auttaa meitä eteenpäin elämässä. Toivon miellyttäviä lukuhetkiä tämän kirjamme parissa. Olkoon mielenne avoimia kokemaan sen tunnetulvan. Porissa 12.1.2006 kirjoittajat piirin opettaja Tuula Vanne.